täällä Kansallinen Valavuori ja Vancouverin olympialaiset ihan finaalissa ohjelman kakkostudiolla. Tänään ei päästy jostain syystä siihen meidän ykköstudiolle, missä on parhaat lavasteet, eli siihen hampurilaisen ravintolan parkkipaikalla, vaan nyt ollaan jossain teollisuusalueen keskellä ja odotellaan Ville Peltosta ainakin tähän saapuvaksi kohta ja kysytään Villeltä vähän meininkiä nyt 2 päivää ennen seuraavaa ottelua. On vasta Tsekki tai Latvia sitten, niin millä sinne oikein ollaan menossa ja mitä tässä ollaan tehty välipäivinä. Ja kohta jutellaan Ville kanssa vähän lisää. Mitä meillä on tehdä nyt ennen keskiviikon matsia tässä pari päivää aikaa? No tänään on ollut semmoinen huilipäivä ja vähän ladattu akkuja ja tosiaan yritetty unohtaa toi pettymys tossa. Ja huomenna aletaan treenaamaan ja käännetään katseet kohti Tsekkiä, että todennäköisesti. Niin, mutta kyllä se Tsekki on. Joo, kyllä näin me uskotaan. Eilisestä pelistä tosiaan sitten kannattaa puhua, sille onneksi ollut käytännössä mitään merkitystä. Miten kaikkien aika yksi leijonista on mitä mieltä siitä, että siellä on ollut väitteitä, että jatket häviä tahalla, että saadaan helpompia vastustajia? No kyllä, täällä olisi pitänyt kaikki olla sitten kuuntelemaan näitä meidän palavereita, mitä meillä on tänään ollut. Että kyllä siitä on ollut leikki kaukana ja tahalle häviö, että kyllä me vaan oltiin aika pahasti perässä eilen. Mutta me ollaan puolivälierissä, se oli meidän niin kuin tavoite tässä näin. Ja siinä mielessä niin kaikki on hyvin. Sä olet meidän lipunkantaja avajaisissa. Kuvaile vähän fiiliksiä siitä hetkestä. Kyllä se oli aika hieno fiilis astella sinne areenalle siitä montusta ja nähdä se koko Suomen joukkue siinä takana. Niin kyllä se oli semmoinen isänmaallinen olo. Ja varmasti aika harva pääsee kokemaan se. Jäädäänkö Ville Peltonen vielä arvokisossa kuin monen kertaan? No en osaa sanoa tuohon nyt mitään, en juuta enkä jaata, että todennäköisesti Sotsissa en ole. On se kiva nähdä sut siellä.